Nyt se vihdoin tapahtuu, eli mä hommaitselin Root Hulitin. Niin kuin näette, 11/12 completed, ja viimeinenkin siihen on pelaajat hommattu jo, ja me submitataan se, ja sit Root Hulit saapuu kotiin, poika saapuu kotiin. Droppaa tähän videon tykkäys just nyt. Tää ei oo edes pyyntö, tää on käskytyyliin, koska tässä on mennyt aikaa, tässä on mennyt coinsa, tässä on mennyt kaikkea, joten tykkäys on erittäin arvostettua, ja tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä. Näillä mennään. Ja mennään kovaa, elikkä Karsiskarittas-tiimi, saadaan täältä vielä Reo Megapäkki, ja mä sitä viimeistä rankoonpäkkiä en oo avannut vielä, että niistä sit tulee jotain paketteja vasta jotain tällaista, ehkä jostain tulee pakettiskuadiakin ja sen sellaista. Tää video kuitenkin on niinku huliti hommaamisvideo ja pelitestivideo samalla, että me mennään testaamaan ihan kohta ykköstivarin puolelle, että mikä toi ruudulit on miehiä, mutta tästä submit kuitenkin, niin saadaan sit vihdoinkin se, elikkä Root Hulit completed. On se kova. Ikoni, jota mä halusin niinku silleen, no en mä tiedä voiko sanoa eniten, koska niinku niitä on niin paljon. En mä saa renkätä näitä pelejä, Hulit ja R9 ja Ronaldinhoa. Niitä on niinku vaikea renkätä, mitä mä halusin eniten, mutta Hulitin mä kuitenkin päädyin ja ei kaduta ainakaan vielä. En oo päässyt vielä pelaamaan, niin en voi täysin varmasti sanoa, paitsi kerran mä oon täällä pelannut, kun mä olin tossa pääsiäisenä Loimaalla yhden yön, niin me pelattiin, kun mä puhuinkin tässä joskus aiemmin videolla. Pelattiin mun veljen käyttäjällä sillä, että mä olin niinku kesten, pelattiin yksi drafti ja voitettiin koko roska. Mä niinku hoidin sen homman kotiin ja mun veli siinä sähläsi jotain, mutta voitettiin silti. Mutta tässä on First Owner tottakai, koska SBC Hulit ja näin. Ja tänään me kokeillaan sitä, kun tää on niinku pelitestivideo, eka pelitestivideo, niin strikerina, eli ei tarvitse muokata pelipaikkaa, toi CF on Fine Chemin puolesta. Mut tulevaisuudessa tää tulee pelaamaan mulle strikeria, CF, jos mä pelaan CF Formationia, niin mahdollisesti Camia, CM. Siellä missä Hulitille on tarvetta, siellä tää äijä pelaa myöskin. Et täytyy vähän tsiikalla, siis tän statsithan niinku kelpaa missä vaan, mutta ei tätä kyllä ihan topparina viitti pelata vaikka niinku laitapakkina, vaikka sielläkin olisi huikea niinku laitapakkina. Toi pace, toi physical, weak foot, skillit, pituus, tai ihan täydellinen niinku RP tai LB, mut miksi? Se on hyvä kysymys, miksi? Ja vastaus on ei minkään takia tyyliin. Mutta kuitenkin tässä on vähän näitä in-game statsia. Ja Hulitin huonoin yksittäinen in-game statsi on 7-7 slide tackle. Kaikista huonoin 7-7. On 7-8 agility, 7-9 marking, ja kaikki muut on 80 tai yli. Itse asiassa taitaa olla yli 80, joo, et ei oo yhtään tasan 80. Ja joo, 81 interceptions osuu ainakin mun silmiin. Stamina 95, sillä ekalla base hulitilla, sillä on ihan jees statsit, mutta sen isoin ongelma on se stamina ehdottomasti. Et se oli mulla mun ihan ekassa Foot Champions tiimissä, ja stamina takia mä sitä niin paljon tykännyt, se on hyvä pelaaja. Ekat 60 minsaa, sit se kunto alkaa vähän heiketä jo, varsinkin jossain niinku tiukoissa Foot Champs peleissä siitä on haittaa. Onhan tää siis kaikin puolin parempi, mutta sillä on vissiin parempi defending, mutta tää on niinku selkeästi parempi ylöspäin. Ja se 90 hulit sen sijaan, se on nopeampi kuin tää, mutta tää taisi viedä kaikissa. Että kyllä tässä on paras hulit-kortti, mitä rahalla saa. Ja ei se kyllä ilmaiseksi tullutkaan, että 2,5 miljoonaa maksaa noin Footpinin mukaan tätä kuvattaessa tää SBC-versio. Ne on nyt tippunut aika paljon, että jos mä sen tätä tyyli niinku viikko sitten tai vaikka ihan muutama päivä sittenkin, mä oon sanonut otsikkoon 3 miljoonan ikoni, mutta tää oli noin 3 miljoonaa silloin, ehkä vähän vajaa. Mutta se on nyt tippunut kuitenkin, mutta hei, saan aina kiitettä myöskin halvemmalla nämä loput SPC tehtynä. Et yhteensä oli ehkä joku 2 viikkoa tavallaan tää projekti, kun mä niinku aloin treidaan tähän ja sellaista. Tein ne base icon packit, mitä tarvitsin näihin ja sen sellaista. Ja nyt se on sitten meidän. Ja jäi vielä rahaa yli 441 tonnia, mikä tarkoittaa sitä, että me ollaan aika lailla vapaita tekemään tuolla rahalla niin kuin lisää hankintoa tulevaisuudessa. Eli uutta Ranska rikkaaksi jakso on tulossa, vink vink vink. Mä puhuin, että sit kun ruusulit on hommattu, se tulee siinä jossain vaiheessa aika lähiaikoina, niin kohta hommataan sinne se, varmaan moni tietää kuka sinne tuleekin, mutta te, jotka ette tiedä, niin pidetään se yllätyksen, tai sitten voitte mennä sekaamaan sen edellisen Ranska rikkaaksi jakson, josta näkee kuka voitti sen äänestyksen, niin se pelaamme kuitenkin hommataan, ja joo. Poistetaan vaikka tää jengi nyt, toi oli mulla Daily Knockout-turnauksessa, ei se niin hyvä jengi ollut, mä se kuitenkaan liikaa, tai varmaan käyttäisin tulevaisuudessa, niin turhaa sitä tuolla pitää, ja pistetään nimeksi Hulit, mikäpä muukaan, ja yhden vai kahden kärjen taktiikan Root Hulitille, no, tänään yhden kärjen, varmaan 4-3-3-4, vai siinä se saa ainakin silleen niinku, tossa on Cami supportaamassa, ja silleen niinku kuitenkin
saa aika paljon tilaa, ja mä uskon, että tulevaisuudessa tää ei oo mulla niinkään mikään strikeri, mutta kun tää on tosissaan se eka testivideo, niin hei, kokeillaan hulittia strikerina. Sitten mä kelasin, että voitais vähän spörssinäjiä pistää, koska niitä mut löytyy aika hyviä, elikkä Heung-min Son ja Dembelekin pitäisi löytyä, niin me voitais käyttää Dembele tossa noin, Musa Dembele tosta noin. Ja sitten Kamiksi voitaisiin laittaa toinen viidentäinen weak footi omaava, itse asiassa kolmaskin tästä jengistä, eli tällä hetkellä tässä on kolme viidentäinen weak foot pelaajaa, Ruthulit, Son sekä Eriksen, ja Dembele sitten, se tulee vaan kahden tähden weak footilla, että se ei ihan samalla levelillä, mitä tulee weak footteihin, kun nämä muut ajat tästä tiimistä tähän mennessä, mutta Dembelen korttikin on kova pelaaja mun mielestä tässä siltikin. Siitä olisi ollut muuten kans, se olisi ollut yksi potentiaalinen kova liiga SBC. Ei se Kevin mua haittaa, mutta siinä on se, että kun sit on parempia kortteja. Mutta joku tyyliin Musa Dembele tai vastaava, että mä olisi ollut niin oikeasti kova liiga SBC, koska tämä normikortti on jo hyvä. Niin tämän liiga, ja tästä ei ole, eihän Dembelestä ole vissiin mitään spessukorttia tänä vuonna. Ei ainakaan tule mieleen, että olisi ollut. Niin jo tällaiset olisi ollut niin kova liiga SBC mun mielestä, jostain Sonistakin. Okei, ne on Spursin päällä, mä kannatan Arsenalia, mutta Spurs on kovia pelaaja Fifas, meillä on hauska pelata, niin kuin Heung-min Sonki. Vaikka se pelaa Spursissa, niin eihän tälle Korean Kingille voi olla niin kuin mad. Et kyllä mä ihan Sonista tykkään pelaajana oikeassa elämässä ja Fifas totta kai. Paitsi silloin, kun se on mua vastassa, silloin se ei ole kovinkaan kiva. Mut joo, sitten jatketaan vielä yksi pelaaja ainakin Spursille, eli Danny Rose. Se hoitaa nämä linkit kuntoon, niin sen Footmas-versio. Hyvä LB yksinkertaisesti, ei täydellinen LB, niin kun Valioliigan LB-valikoima ei ole vaikkapa ton, no se ei oikeastaan näiden niin kuin top-liigojen tasolla. Niin kuin muille pelipaikoille valikoista kyllä löytyy jokaisen loistava pelaaja, mutta LB, no siis sielläkin on hyvä tarjonta, mutta verto on aina niin kuin Laliikas, Toty, Marcelo, Alban informia, upgradea ja tälleen, ne on muista parempia kuin mikä Valioliiga-vaihtoehto. Tuolla Serie A:n Alexandro, Lukakukaan ei ole paha, mutta kyllä valioliiga niin Lukaku-tasoisia on kuitenkin, mutta se Alexandro, se on omalla levelillään, Bundesliigasta Alaba, mikä on kans aika jees LB kuitenkin loppujen lopuksi, niin valioliigassa se LB-spotti on vähän ehkä heikko kohta, vaikka ei tää huono lappu olekaan. Solidi pelaaja ja medium high, että tämä myöskin pysyy niin kuin alhaalla, mikä on kans ihan jees, vähän vaihtelua niin kuin laitapakille. Ja kun puhutaan laitapakkeen workrateista, niin mulla käy kyllä totta kai high medium, se on aika yleinen. Ja high on mun kaikkein paras oikeasti, jos on vaan kovasta meni, niin high laitapakille se on kaikkein buenoin. Ja medium high on ihan jees. Jotain mistä mä en tykkää on high low. Se on vähän semmonen, vähän turhankin ylöspäin suuntautunut. Et kunhan on mediumia ja haita molemmat, niin se toimii oikeastaan kumminpäin vaan mitä tulee laitapakkeihin. Sitten tarvittaisi RV:tä, suunnataan katseemme johonkin muuhun liigaan mielellään. Mutta mikä se liiga on? Olisiko ihan perus messiä? Perus 93 messiä. Hei, miksei? Ja siihen sitten kaveriksi Footmas Paulinho. Mä käytän tätä aika usein, mutta se on kova lappu. Ei Dipalaa, vaan Paulinho. Voitais mennä tällaisella aika standardilla ratkaisulla. Ja kun tässä on toistaiseksi vaan Spursia sekä Barcelonaa, niin tähän saa nyt sitten kivasti vielä kolmannenkin liigan topparit ja veskan. Aika tämmönen yksinkertainen, ei kovinkaan ehkä luova hybridi, mutta silti mun mielestä ihan jees. Et katsotaan mitä klubista löytyy toppareilta. Musta tuntuu, että me suunnataan katseemme. Mihin me suunnataan katseemme? Se on muuten hyvä kysymys. Mulla on kaikkia liikoja vähän silleen, niin kuin seriaata on kielin ja löytyisi veska, mutta sitten ei ole oikein toista topparia. Jonkun Barzaklin Benatia voisi ostaa, kyllä ei se probleema olisi. Sama Bundesliga mulla on Jerome Boateng klubissa. On tossa laina, mutta siis on ihan pysyvä, tai niin kuin Andre Debul. Pistetään hei Bundesliga, pistetään Bender tänään testiin. Kuitenkin tää on Hulit-jakso, niin väliäkö sillä, jos meillä on yksi tommonen vähän heikompi pelaa ainakin statsien puolesta. Mut sit Boatengia tosta noin ja veskaksi. Totta kai Ralf Fährmann, se ainoa ja oikea Bundesliga maalivahti. No on Neuerkin ihan jees tässä pelissä, mut ei mun mielestä Fährmannin tasolla. Horn on kans ihan ok, osa tykkää Hornista kans aika paljon. Niin tässä on meidän Hulitin testaus. Jengi. Ja tällä mennään. Katsotaan paljon maaleja iskee Hulit tässä matsissa. Vai iskeekö ollenkaan? Eli pelataan yksi peli ykkösdivarissa ja päivän vastustaja saapuu tässä. Yes, ja tän näköistä Nigeria-tiimiä tulee. Okei, Ruthulit vastaa Nigeria. On Ahmed Musa totta kai Nigerian kuningasta, Ayobia, Mosesia, Eniemaa, eikö toi ole Iheanacho toi toinen strikeri ja näin edespäin. No sepä tuli vähän yllättäen, täytyy sanoa. Full Nigeria, wow. Okei,
vähän erilaista settiä tällä kertaa sitten vastas. Ei se mitään, respect, että lähdet tollasella jengillä pelaamaan. Kuningas Hulittia vastaan, siis katsokaa nyt niinku tää hiustyylistä lähtien. Perfekto pelaaja. Se tulee, ja se ei tee maalia vaan Son iskee paitsiomaalin, okei. Okay. Se oli niin lepsu viimeistely, en mä voi tietenkin niinku tietyllä tavalla niinku tosissaan Nigeria-tiimiä. Niinku, mä pelaan 93 Rettet Ikonilla, joka maksaa sika paljon. Ja sit mulla tulee full Nigeria-tiimi vastassa sen debyytissä. On toi nyt vähän silleen outo. Ja sit sieltä painaakin yhtäkkiä toi kaveri läpi ja meinaa tehdä jopa maali, mut Färman torjuu kuitenkin. Full Nigeria-tiimi, mit? Okei. Okay. Siis joo, onhan tuolla King Ahmed Musa, et niinku kannattaa muistaa myöskin se, et ei parane niinku aliarvioida liikaa. Et jos sulla on Musa vastassa, ei voi tulla liian helppoa peliä. Eikö se näin toisaalta kuitenkin niinku mee? Et pitää vaan keskittyä, mut on toi nyt silti vähän ehkä erikoinen jengi. Mut just kiva, että tulee niinku erilaisia tiimejä vastaan. Ettei oo aina sitä ihan perus valioliikaa tai mitään tällaista. Ai. Kaverihan tekee maalin. Kyllä. Sieltä tulee 1-0. No mä ansaitsin ton. Mä ansaitsin päästää maalin, kun lähdin tällaisella asenteella tähän matsiin. Ja sen eka viimeistelypaikan ehkä tei vähän lepsusti. No, nyt kun me ollaan päästetty maali, tietää mihin toi äijä pystyy. Niin nyt sit viimeistään pistetään niinku parastamme, okei. Okay. Tää on Ruhulitin testivideo. Mä tuun testata myöskin Foot Champions, totta kai niinku enemmän. Pystyn sit kertomaan vasta enemmän. Varmaan niinku Kämina ensisijaisesti just peluttamaan. Mut mitä ihmettä mä saan niinku tässä pikkuhiljaa osaamassa niinku turpaan Nigeria-tiimiltä? Mitä täällä edes tapahtuu? Nyt taas takaisin niinku fokus peliin, okei? Okay. Ihan rauha. Tässä on aikaa kyllä joo. Mut mun pitäis niinku vaan nyt keskittyä. Onks toi Umar taisi tehdä sen eka maalinkin? Toi hekai koko ajan kunnon niinku perus sweaty-maaleja, mut ei kai siinä. Onhan mäkin aika sweaty-pelaaja, et niinku en mä voi todellakaan mistään sweaty-maaleista valittaa. Noni, come on, Ruud. Nyt lopetetaan pelleily. Once and for all. Tohon Eriksenille ja siitä, kyllä. Oli aika tasoittaa. En vitsin olla niinku tavallaan itsekäsi viimeistellä hulitella. Mä nyt päätin syöttää ja viimeistellä varmasti nimittäin. Nyt kun saatiin se ketsuppipullo auki, niin eiköhän nyt olla niinku tulemaan enemmänkin maaleja. Niinku tähän mennessä mä oon pelannut tosi huonosti. Se nyt on vaan fakta. Mut tehtiin nyt se tasoitusmaali vihdoin ja viimeinkin. Niin nyt vaan lisää. Ihan maltilla joo, meillä on vielä toka puolella aikaa ja tälleen, mutta... Joo, en voi olla tyytyväinen. Sieltäkö Musa iskee heti? Ei sentään, Färman pystyy torjumaan. Mutta kulmalla jatketaan ja kulmatkaan ei oo mulle koskaan ollut minkä kaikkein niinku... Helpoin juttu puolustaa, sieltä tulee keskitystä, mutta se me hoidetaan ja tästä jatkuukin sitten vastahyökkäyksellä. Ja eka puolelta päättyykin sitten siihen ja mennään näillä tilastoilla, että tasainen peli statsien puolesta, että tuolla on enemmän vetoja, mutta mulla enemmän vetoja maalia kohti, tuohon olisi siellä vähän palloa, että niin kun mä saan olla tyytyväinen tähän tulokseen, mikä on kyllä huolestuttava, kun tuohon meidän niinku tiimierot, mutta ei vaan toistaiseksi ole sujunut. Ehkä hulitin paikka jo strikeri, tai sitten mä oon pelannut vaan hyvin tai jotain, mutta oli miten oli tästä yhdestä pelistä. Ei kannata pitää ehkä vielä niinku liikaa johtopäätöksiä. Totta kai niinku hulittiin mulla luottoa, vaikkei tänään sujuska mitenkään erityisen hyvin. On meillä tässä 45 minsaa aikaakin, et nyt ajat. Vähän herätystä vaan ja lisää pökköä pesää ja eiköhän se siitä. No niin, nyt hulit pallossa. Tehän tästä, haetaan finessellä, se blokataan. Paulinho kuljettaa palloa ylöspäin. Sinne Sweaty, ei senkin toi blokkaa. Toi on puostunut hyvin tähän mennessä. Mut sitten huolimatta musta tuntuu, että tästä kulmasta tulee maali, ainakin sen jatkotilanteesta. Eli siihen pelataan Messi! Ai vitsi, siellä tais kaveri blokata vai... Eihän se mennyt tonne Veskalle ollenkaan. Toinen kulma ja Son pääsee siihen, mutta on vähän hepponen pusku, että... Ei noilla sentään yllätetä Eniamaa tai miten ton kaverin nimi kuuluiskaan lausua. Let's go hulit! Siitä low driveni, no nyt se menee, oli jo aikakin. 60 minsaa menee, kun tää kaveri iskee debyytissään maaliin. Meinas tulee pari minsan kohdalla, sekä nyt tulee oikein paikkojakaan, mutta nyt uppoo low drivenillä, ihan klassikko viimeistely. Kapteeni näyttää, 2-1. No niin, tästä näin Eriksen, easy peasy, 3-1. Eriksen on ollut tämän pelin tehokkain pelaaja. Tai itse asiassa, jos ketään syötöt mukaan, niin taitaa olla hulit jaetulla. Silloin 1+1 tehota Eriksenä 2 maalia. Mutta joka tapauksessa Eriksenilta kova peli. Ei mitään erikoisen kauniita maaleja, mutta maaleja siitä huolimatta. Ollaan me tää pelotettu nyt jo haltuun, mutta siitä huolimatta emme niinku mitenkään erityisen niinku ylpeä tästä tai mitään, mutta... No joo, sentään voitto tulossa näillä näkymiin. Vai sittenkö sieltä? Raheem Sterling. Onko se nigerialainen nykyään? Kiva tietää. Okei. No joo, en mä nyt voi syyttää toi tekee vaihtoja, mutta vähän tossa menee se niinku fiilis mulla ainakin. Että jos tuolla on niinku X-maajoukkuetiimi, ja sit yhtäkkiä Raheem Sterling pelaakin. Vai olisiko sillä jotain nigerialaista sukujuurta? Mä en nyt saatto olla, mä en ole varma. Mut silti, FIFAssa on kuitenkin englantilainen pelaaja englannin maajoukkuessa, niin... Ei se kuitenkaan nigerialainen niinku tässä pelissä ole. Mut no joo, tee vaihtoja miten haluat. Ei se nyt
En mä voi, niinku, on mulla silti parempi tiimi, että niinku, noitten pikkiin mä en voi olla tätä peliä missään nimessä. Noni Root, siellä on Veska vastassa. Vähän toi teki kyllä tyhmästi. Mä en tiedä, miksi se tuli Veskalansa vastaan. Niinku helppo finesse laitetaan tosta sisään. Varsin kun tuon toi Virtan weak footi vieläpä, niinku ei tarvitsisi välittää, että kummalla sen ampuu, niin mitä toi niinku, miksi? En mä tiedä, mikä tossa pointti on. Okei, no mä kiitän ja kuittaan kuitenkin niinku puoliksi ilmaisesta maalista, mut ihan miten vaan. Root. Tulihan se hattu sieltä loppujen lopuksi. Siinä kesti vähän kauan, mutta hattutemppu sankari Root Hulit saanen esitellä. Lopuksi tästä tuli vähän ehkä turhaa helppoa. En tiedä, menikö tuolla moti vai mitä, mutta yhtäkkiä Hulitilla on kuraset vaatteet ja 4 tehtyä maalia. En mä valita. Ja siihen päättyy sitten tämä matsi. Loppujen lopuksi 6-2 voitto. Alussa vähän tuskallinen, ei oikein niinku sujunut, mutta loppujen lopuksi kuitenkin Hulit poistuu kentältä. 4 maalilla, varmaan man of the matchillä kyllä 10.0 ratingillään sekä 1 maalisyötöllään. Ei se nyt niin huonosti mennyt, mutta Hulitin testailu jatkuu ehdottomasti tästä eteenpäin ja ei nyt vielä tästä vielä niinku liikaa anna mitään arvostelua, mutta oli toi nyt ihan ok tehot, mutta alussa ei vakuuttanut niin, mutta kyllä se siitä niinku lähti loppujen lopuksi kuitenkin ihan mukavasti rullaamaan ja aika helppo voitto kuitenkin loppupeleissä. Mut hei, Hulit on nyt hommattu, siihen mä oon tyytyväinen ja testailu jatkuu. Jos sä dikkasit, kai tykkäsit, tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Ja tässä virsa on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit löytyy videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!